se oli vaan semmoista niin periaatteessa hengailua siellä rinteessä silloin aluksi. Et, ei sitä niin kuin sellainen ajatellut, että se olisi jotain tai urheilua muutenkaan tai mitenkään sellainen, niin kuin, että alkaisi kisaamaan tai mitään. Että se oli vaan sellainen, että siellä rinteessä vietettiin niin kuin aikaa kavereille. Sanotaanko Sorva Heikki niin yksi iso idoli. Ja itse asiassa vieläkin niin silloin on tosi hyvä tyyli. Sitten varmaan just nämä olympialaiset, kun se oli yksi mikä näki aika hyvin niin kuin Suomen media silloin just Southgate Cityssä. Ja se oli just sitä aikaa, kun itse oli niin aloittanut Hansen niin kisatoiminnan vähän. No siis kyllä mä oon periaatteessa aina ollut siis aika semmoinen kilpailuhenkinen, että mitä tahansa tekee, niin on aina siisti voittaa. Varsinkin tänä päivänä kilpailu on tosi iso osa tätä lajia, että se ei ennen musta ollut niin iso ehkä. Oli enemmän tämmöisiä kaikkia kuvausjuttuja, näitä leffa-rokkiksia sun muita. Sanotaanko mulle, että jotenkin tässä lajissa kiehtoo se, just tämä lajin vapaus ja se, että se voi koko ajan kehittyä ne uudet temput ja koko ajan kun oppii uusia temppuja, sitten tulee jotenkin niin hyvä fiilis siitä. Ja sitten noin sanotaan kilpailut on se hyvä mittari sitten siinä, että kun skeittaus, että se on hauskaa, mutta totta kai sun on niin kuin nykypäivä, jos tästä haluaa saada rahaa et, ja sitten sponsorit arvostaa sitä niin älyttömästi, se just näkyvyyden takia. Niin kuin just jos olympialaiset pärjää, niin se on semmoisia, ketkä ei tiedä periaatteessa lajista mitään. Niin se on niin kuin lähempänä, tai olympialaiset kaikki seuraa niitä, niin ei niin kuin semmoinen perustalla ja tiedä, mikä niin kuin joku se TTR-kierto on. Niin. Suoraan olympialaisista, silloin 2010, kun oli voittanut OPC, siellä oli semmoinen kisa Toyota Tigeri. Sapporos, niin sitten muuhan piti sinne, kyllähän nämä nyt tiesi ja kisajärjestö näe, että voittanut se olympiamitali. Sitten siellä se on vaan se fanikulttuuri, niin kuin ihmiset, niin kuin ne on, saattaa alkaa itkeä, kun näkee. Siis hirveä huutoa, siis ei pysty suurin piirtein siellä kisapaikalla, niin pitää olla joku turva kaveri, jos siellä ihmisjoukossa kävelee. Ei kyllä, edes silloin niin olympialla, ei se mitenkään niin kuin häiriöksi asti mennyt, sanotaanko. Ja mä veikkaan, että Suomessa ei ole muutenkaan semmoinen ehkä niin kuin fanikulttuuri, että se voisi mennä häiriöksi asti. Sitten pitäisi ehkä olla niin kuin vielä suuremman luokan stara, niin kuin joku, sanotaanko, jossain muussa lajissa kuin Kimi Räikkönen tai tämmöinen, että se menisi häiriöksi asti. Jossain Japanissa esimerkiksi huomaa, että siellä se on ehkä vähän eri homma, niin kuin jossain laji kuin laji pärjää, niin siellä se fanikulttuuri on niin erilaista, että en mä ole semmoinen niin persona, että periaatteessa siitä nautios on niin periaatteessa tosi tunnettu, eikä ole mitään semmoista niin omaa rauhaa. Se on ihan ok, jos tämmöinen sanotaanko mitä Suomessa, että jos tunnistaa silloin tällöin ja haluaa nimmarin, niin se on ihan okei. Mutta jos on tuommoista itse asiassa Japanin meilinkin, niin se on vähän niin kuin pari kertaa vuodessa menee. Jos se olisi semmoista aina, niin ei se olisi vähän ikään se tyyntä. Ei itse asiassa, mulle ei kyllä vaikuta mitenkään, että siis en mä periaatteessa, mä en lasken sen, mä en niinku huomaa mitään. Ennen kisaa siinä, kun sä kattelet sinne, niin silloin sä pystyt sitä fiilistelemaan sellainen. Sitten kun sä alat harjoittelemaan, teet treeniä kyllä tai lasket, niin ei sitä niinku huomaa yhtään.